Seuraava etappi, Saksan Panzermuseum, löytyy Saksan Münsteristä. Älkää sekoittaa Münsteriin. Lipunmyyntin jälkeen lähdetään vasemmalle ja tullaan tänne ensimmäiseen saliin. Ja ensimmäisen täältä löytyy ensimmäisen maailmansodan aikainen A7V, joka ei ole alkuperäinen, vaan tämä on käsittääkseni replika. Halkileikattu Leopard, Panzer 1, ja tämä nyt on sitten se Leichte Panzer. Ei ole Leichte Panzer, vaan Leichter Kampfwagen. Yksi ensimmäisiä saksalaisia vaunuja, muistaakseni joskus 30-luvun alussa tehtiin näitä traktoreina salaa, koska rauhansopimus esti, että Saksa ei saanut valmistaa panssariasetta. Siinä on Panzer 3. Siitä löytyy tsekeiltä pöllitty, niin kuin Panzer 38. Siitä löytyy 88. Kettengrad. Panzer 3 edestä. Eri kokoista panssarin torjuntatykkiä. Myös muuten, tätä mä en ole itse asiassa nähnytkään ennen livenä. Siinä on 88 vedettävänä versio. Panzer 4. Niitä on nyt G-malli. Ja varhaisen Panzer 4 torni vähän huonossa kunnossa. Ja täältä, jos me luikahdetaan täältä välistä, niin tässä on myöhäisen sodan vaiheessa 37-milliset Panzerabwehrkanonenit. 37-millinen panssari on tykki. Ei ollut kovinkaan hyvä enää, niin niitä putkitettiin uudelleen tällaisiksi jalkaväen tykeiksi. En yhtään tiedä, että kuinka menestyksekäs tämä oli, mutta ei välttämättä kovin paljon ehtinyt nähdä toimintaa. Tai jos näki, niin ei varmaan ollut hirveitä vaikutuksia. Ja tässä tämä tiikeri sitten toiselta puolelta. Kovin näyttää uudelta nämä telojen kiinnityspuolat. Taitaa olla uutta koneistusta. Mutta täältä näkee kyllä hyvin myös, että miten tämä simmeriitti on tehty. Epäilen kyllä, että tämä ei ole niin kuin alkuperäistä simmeriittiä, mutta siinä on ainakin tullut jotain osumaakin myös. Se on varmaan alkuperäinen. Sitten siinä on Marder 3, Sturmi, varhainen versio Jagdpanzer 4. Siinä on Shermanihan tämä on, mutta mikä malli? Varhaisella telapyöristöllä. Muutama tiikeri. Tämä nyt oli, mikäs tämä nyt oli nimeltä Rauschlepper. Raupenschlepper Ost. Molemmat näistä tiikereistä on tuolla myöhäisellä pyörästöllä, eli koko metallisella. Siinä löytyy lyhytputkisella 75-millisellä varustettu puolitalavaunu, pitkäputkisella varustettu 8-pyöräinen. Täältä löytyy Panteria. Ja mikä parasta näissä on, näissä pääsee todella hyvin kiertämään näitä eri vaunuja. Eli täältä pääsee ympäri kiertämään helposti, tutkimaan niitä tarkemmin, mutta päälle ei saa kiipeillä. Se on Jagdpanther, Brummbär, Wespe, eli sille Panzer 2 alustalle tehty 105-millinen panssarihaupitsikö toi nyt oli. Sitten siellä on Hummeli, 150-millinen. Täältä välistä löytyy myös Goliathi. Ja tämä nyt oli, tämä Goliathihan oli tämmöinen latausta kuljettava. Olikohan se 500 kiloa tällaisen lataus? Katsotaan. 75 kiloa ainoastaan. Mutta sitten täällä oli tämä niinku raskaampi versio. Ja täällä oli 3,5 tonnia paino,
tästä ei nyt löydy, mutta mun mielestä tämä oli alun perin kans tehty kuljettamaan jonkinnäköistä räjähdelatausta. Mutta sen jälkeen näitä on käytetty, olisiko mä nähnyt sellaisenkin, missä on niin kuin panssari noita kauhuja laitettu tuohon kannelle ja vähän tämmöisiä viimeisen puristuksen vaunuja. Sturmtiger. Tässä näkee sen mittakaavan hyvin, että kuinka iso raketti sinne menee. Ja kuningastiikeri. Siellä on Achilles, eli 17 paunasella britti tykillä varustettu M10 ja A34 Kometti, tuttu meikäläisille. Hetzeri. Tässä kyllä näkee hyvin sen, että minkä takia tämä Hetzer oli ollut niin kuin verrattuna esimerkiksi tuohon Jagdpantheriin. Tämä on aivan pikkuruinen. Sitähän pidettiin käsittääkseni sen parhaimpana puolena, että se oli kooltaan pieni. Sitten mennään vähän modernimpaa kalustoa. No, täällä on T3485. Niitä tuntuu olemaan aika paljon. Sitten siinä on Centurion. M8 tiedusteluvaunun pohjalta. Nyt en ihan tajua, että minkä takia tuossa ei ole tykkiä tuossa tornissa. Ehkä ne ei ole löytänyt sitä. Tämä on vaan jostain syystä vähän eri versio. Ja Brain Carrieri. Mulle entuudestaan tuntematon vaunu. PTR 152. T55 ja M47. Sitten mennään jo kolmanteen halliin. Täällä muuttuu taas vähän modernimmaksi. Tää on nyt HS30. Onko tää nyt sitten se vaunu, mitä on tullut Suomeenkin näille eri panssariajeluita välittäville tyypeille? Sitten tää on ilmeisesti joku Leopardin varhainen prototyyppi. Kampfpanzer Standard. Prototyyppi 2 vuonna 1958 on näyttänyt tältä. 65 on ensimmäinen Leopard mennyt Bundeswehrillä. Eli siitä näkee vähän perspektiiviä, että minkälainen se on alun perin ollut. Tornin muotoilussa on aika paljon kyllä jotain hiukan venäläistä. Mutta mikäpä siinä. M48 Pattoni. Jostain syystä rekisterinumero poistettu. Sitten on Marderi 1A. 3. tämä oli. 1. Mitä ikinä niissä onkaan ero. Sitten on IT-vaunuista M42. Jenkkivaunu. Mutta Gepardia ei ollut vielä keksittykään. Ja sitten siinä on Leopard 1. T55. Varhainen BMP. Alkuperäisellä ohjuksella vielä mukana. Gepardi. Myöhäinen Leopard 1. Tässä on nyt PT76, siis korjaan, tuosta pystyy lukemaan. T62 ja T72. Sitten. Tästä tulee vähän tämmöinen pikakävely tästä aiheesta, mutta tässä on nyt se tykistöohjus Lansen lavetti ja se itse ohjus on tuolla ylhäällä kanssa. Tuossa on itse asiassa täsmälleen sama pohja, mutta tämä on nyt sitten
miinan levitin. Eli lavalla on tällaisia miinaheitteitä, joilla on sitten tehty sulutuksia nopeasti. Ihan sinänsä kiinnostavaa. Ja sitten siinä on M48 pohjalle tehty raivausvaunu. Ja tietysti yksi Mersu. Nyt on mulle tuntematon laite. Marderia, M113 ja Luxia siellä. Täällä on siis aivan järkyttävä määrä. Kato, siellä on viisellä, löytyy sieltä kulman takaa. Jos jostain vaunuista voi sanoa, että ne on söpöjä, niin tämä on kyllä ehdottomasti sellainen. Panzerhaubitze 2000. Mitäs tuolta löytyy? Marderia. Taas yksi Mersu. Siellä on Marderin koulutusvaunu. Leopardin eri versioita. Jaha, siellä on ylhäällä vähän niin kuin drone. Noniin. Täältä löytyy sitten ruotsalaisten keksintöjäkin, eli S-vaunu. Stridsvagn 103. Marder 2. Onko tää joku protovaunu? Että ei ole ikinä nähnyt palveluskäyttöä. Ja tää nyt on ilmeisesti sitten se nykyisen vaunun joku proto, eli Puman. Hyvä, jos ymmärtäisi saksaa paljon paremmin, niin pystyisi tällä nopean kävelyn puitteissa niin kuin tarkistamaan. Tämä on nyt se Kampfpanzer 70, ja muistaakseni tämä on jotenkin liitty siihen, että saksalaiset ja amerikkalaiset aikoi tehdä uuden vaunun 70-luvulla yhteistyössä. Tai 60-luvulla, milloin se olikaan. Ja sitten se projekti vähän niin kuin eroutui toisistaan. Jenkit teki Abramsin ja saksalaiset teki Leopardin. Marder Kuka. Tässä on taas joku prototyyppi. Täällä on siis ihan järkyttävä määrä kaikkea tällaista, niin kuin, joka on päätynyt tänne museoon sitten ihan prototyyppi. Ihan samalla tavalla kuin Parlassakin. Tämä on itse asiassa, mä oon joskus Briteissä nähnyt sen ennen toista maailmansotaa kehitetyn, vai toisen maailmansodan alussa kehitetyn sen, joka käytti tätä samaa menetelmää. Eli nostetaan tosi korkealle niin laukaisu- tai ammunta-alusta, jotta saadaan sitten katveesta ammuttua. Haglundsin. Onko tämä nyt vanha malli? Eikö ne nykyiset ole semmoisia kulmikkaampia, että tämä etuosa on pystysuora? Mä en tunne näitä kovinkaan hyvin. Tätä mä en ole koskaan nähnyt. VTGS Stealth Panzer. Täällä on siis englanniksi nauhoitettuja myös näitä opastuksia, eli jos aikoo viettää vähän enemmän aikaa kuin tällainen nopea läpikävely, niin kannattaa ottaa sellainen. Siitä varmasti oppii paljon enemmän, varsinkin näistä harvinaisimmista vaunuista. Täällä ulkotiloissa on sitten pressuja alla vaikka mitä näitä vanhempia ARV:tä ja siltavaunua. Tässä paikassa ylipäätään on hyvin tämmöinen paralamainen tunnelma. Tämähän on joku Bundeswehrin ampuma-alueen tai kasarmien lähellä. Ja täältä kyllä
näkee. Siinä on nyt sitten, oliko tämä Leopardi 1A5, jossa nämä lisäpanssarit oli laitettu torneihin. Vähän huonommassa kunnossa, mutta tuo sisällä taisi olla yksi tällainen kanssa. Täällä oli vielä yksi halli. Ja tuosta ovesta pääsee sitten takaisin kiertämään, jos haluaa. Täällä on myös tällaista taidetta pihoilla. Halle 3. Dudi. Kovasti näyttää Smarderilta. Sitten siinä on M0107 Priest, eikö M7 Priest. B2-malli. Mitäköhän se sitten tarkoittaa? Äkkiä silmällä ei näytä mitenkään perusmallia kummosemmalta. Telapujaret muuten näyttää hiukan erikoiselta, kun on tommosia umpinaisia. Jaha, Roland. Tämä on selkeästi tämmöinen tykistö kautta ilmatorjunta halli. Tässä on myös semmoinen vaunu, mitä mä en ole aiemmin nähnyt. Alusta on ihan sama kuin siinä viimeisessä panssarin torjunta kanuuna vaunussa. Onko se nyt 60-luvulta? Mutta siellä on granaatiheitin sisällä. Sitten siellä on viiseli ilmatorjunta-versio. Bergepanzer. Nämä on sellaisia, että nämä on myös sellainen, että mun tieto on hyvin, hyvin vähäistä näistä. Mä tiedän, että Bergepanzer tarkoittaa siis korjausvaunua. Tai oliko se nyt raivaus vai pelastusvaunu. Mutta siihen on kaikki mun tietoni jää. Sitten siinä on M113. Jokin. Ja sitten siellä on M109. Osasyy sille, että minkä takia mä kierrän tämän nopeasti, on se, että mä tulin heti avauksessa. Ja mä yritän käydä tämän läpi niin, että täällä ei ole ketään muuta. Tässä on nyt se myöhäisempi versio siitä panssarin torjuntavaunusta, mistä mä äsken sanoin. Eli tämä, joka myöhemmin tehtiin sitten näitä, jotka käytti tätä varhaista panssaritorjuntaohjusta. Kanonenjagdpanzer oli sen nimi. Ja se on semmoinen tuolla ainakin tuolla pihalla. Mä en huomannut, että oliko täällä salissa sellaista. Tässä on vieressä sellainen. Niinpä tietysti. Hyvin nähty. Tämä oli ilmeisesti, tämä Kanonenjagdpanzer oli sellainen, että tämä oli vähän niin kuin vanhentunut jo syntyessään. Eli vaikka tuo tykki oli tehokas, sen ampumatarvike oli kehittynyt, niin se oli vähän sillain liian myöhässä syntynyt tyyliinsä. Ja katos vaan, tässä on useita eri versioita. Tässä on Jaguar. Ja oliko tämä nyt, tämä Jaguar oli niin kuin hot, kun toi ensimmäinen oli SS11 lankaohjattu. Niin tämä oli taas sitten No, te kuitenkin katsotte internetistä näitä näin, niin kertokaa mulle. Ja sitten siinä on taas yksi versio samaisesta. Ja sitten siellä on TOW. Tässä on myös SS11. Nyt on pakko käydä katsoa, että mikä tuo ensimmäisen oli. Eikö se ole kuitenkin ollut SS11? SS11. Onkohan tämä nyt sitten joku varhainen versio? 5 telopyörää. 5 hemmetin paljon isompaa telopyörää. Niin he toi ole samalla alustalla. Toi on siellä pienen...
Pitää tutkia, mikä tuo HS30 nyt oli, mutta oliko se nyt se sveitsiläisten kehittämä. HS viittaisi vähän Hispano Suitsaan. Ja sitten siinä on ranskalaisten tornilla. Oliko toi nyt FL10? Ei tietenkään. Tämä on nyt sitten se itävaltalainen Courassier SK105. Käsittääkseni tämä on nyt semmoinen vaunu, mihin Schwarzenegger on saanut koulutuksen. Mä oon joskus jossain artikkelissa kuullut siitä, että Schwarzenegger oli palvellessa Itävallassa tollasta käyttänyt. Ja sitten siellä täällä on kevyempää kalustoa. Plus Merkava. Ja M60. Kato. Audi. En ole ikinä nähnyt tällaistakaan. Tai siis olen varmaan nähnyt tämän viime kerralla, kun mä kävin täällä näin, mutta en muista enää, siitä on 16 vuotta. Nopeasti katsomalla tämäkin näyttää viiseiltä, mutta ei sitä ole. Tämä on varmaan sen esiasteita. Tämä helpottaisi tosi paljon, jos tutustuisi näihin etukäteen. Ja sitten se on Grupprotse jostain syystä tässä hallissa. Eikä tämä tosiaan loppunut siihen. Vielä kun tullaan tästä uloskäynnistä ja mennään tänne etupihalle, niin täältä löytyy vaikka mitä. Katsotaan, nämä on jätetty ihan kyllä säiden armoille. Siinä on nyt semmoinen Jagdpanzerkanone. Tai Kanonen Jagdpanzer, kummin päin se nyt menikään saksaksi. Tää on vähän erikoisempi, koska tuolla on oikealla on tollanen pyörä, minkälaisena mä kuvittelin näitten olevan, mutta en tiedä, onko siinä vaan joku, ei se mikä peitelevy on. Mä on tämmöisellä puolapyörillä. En tiedä miksi. Olisiko lienee ollut sitten joku varhainen versio tuolla pyörällä. Sitten siinä on Luchs. Tää nyt oli tiedusteluvaunu alun perin määritelty. Nopea 8-pyöräinen. Ja sitten täältä löytyy Marderin joku versio. Kertokaa joku mulle, että mikä noiden Marderin eri versioiden erot oli. Niitä on ainakin 1, 2 ja 3. Ja täältä löytyy varhainen Leopardi. Jälleen kerran pelkästään saksaksi. Hirvittävästi ei avaa tätä. Turm on torni 61 Prototype 2A. Olisiko tämä sitten joku varhainen protoversio tuosta tornista? Pikkusen muistelisin, että noi on etäisyysmittareita. Ja myöhemmässä mallissa ne on tullut vähän niin kuin enemmän tuosta tornista tänne sivuille. Eli kyllä tämä nyt saattaa hyvinkin olla joku hyvin varhainen versio. Täällä ei näyttäisi mitään erityisempiä muutoksia olevan. Mutta sovitaan niin, jos internet ei muuta väitä, niin toi on sitten varhainen prototyyppiversio. Ja sitten täällä on Marderi tosiaan. Kattokaa, täällä on jääkärikivi piilotettu tänne. Ihan selkeät Suomea löytyy täältä puskasta. Finnischen Jäger in Münster. Suomalaiset jääkärit Münsterin leirillä. Todi! En muuten tämänkään olemassaolosta tiennyt. Noniin, sellainen ylläri. Mutta joo, täällä on Marderi vähän huonossa kunnossa. Siellä on muuten taaksepäin niin kuin suunnattu kauko-ohjattava konekivääri myös. Ja tässäkin sanotaan, että tämä olisi Prototype 3. En ihan niin kuin snaija sitä, että miksi nämä mahdolliset prototyypit on jätetty tänne sään armoille, varsinkin kun tämä sää ei ole näitä hirveästi suosinut, mutta
ehkä siellä ei ole vaan tilaa tai syytä säilöä näitä. Ehkä näitä on jo jollain tavalla tarpeeksi. Mutta joo, tällainen tämä Münsterin panssarimuseo on. Eli tämä on aika lailla sellainen 2 tuntia, 2,5 tuntia, kun kävelette tämän läpi ihan ajatuksella. Mä olin nyt tosiaan tehnyt tämän. Mä oon 16 vuotta sitten käynyt täällä viimeksi. On tullut uusia vaunuja sen jälkeen. Vanhoja vaunuja on siistitty. Pitää katsoa vähän vanhoista valokuvista, että mitä kaikkea on tullut, mutta kannattaa ehdottomasti tulla käymään, jos yhtään nämä pörisijät kiinnostaa, niin ja matka sattuu suuntautumaan tänne päin. Ehdoton paikka panssarifanaatikolle. Todella hyvin löytyy toisen maailmansodan vaunuja, hämmästyttävän hyvin, että jopa 2 tiikerivaunua samassa paikassa on jo pelkästään nähtävyys. Ei mitään muuta tänne vaan.